Ja tosiaan nyt jos haluatte striimata, niin teillä pitää olla tämä oma YouTube-kanava ja niin kuin huomaatte tuolta näytön oikeasta ylänurkasta, niin tämä on Kipinä Median kanava. Ja sieltä nyt mennään valitsemaan tuo luo ja aloita live-striimi. Nyt se siirtyy YouTube Studioon. Ja nyt se on luonut meille sen striimin, eli nyt puhutaan siitä, että on semmoinen digitaalinen katselutila luotu tänne meidän YouTube-kanavalle. Ja kun meidän YouTube-kanavan tilaajat saavat tiedon, että meillä on siellä striimi käynnissä, niin he pääsevät katsomaan tätä meidän lähetystä. Tämmöinen voidaan tehdä niin kuin salattuna tämä lähetys, jolloin me voidaan jakaa se linkki periaatteessa vaikka tälle porukalle, että te pääsette katsomaan sitä striimiä. Tai sitten se voi olla julkinen, että kuka tahansa meidän kanavan tilaaja saa viestin, että nyt Kipinä Media on live stream tilassa, että menkää katsomaan sitä. Että siinä on tasan nämä kaksi vaihtoehtoa. Ja nyt mitkä tiedot meitä kiinnostaa täällä, että me päästään niin kun yhdistämään tämän drone, niin tässä on tämä streamin URL-osoite, ei kannata kirjoittaa ylös, ja sitten tuo striimausavain. Niitä kahta tietoja tarvitaan, että päästään sitten sinne yhdistämään se meidän ohjain. Ja nyt kun meillä on ne tiedot luotu sinne ja se meidän striimi on tavallaan niin kuin avattu, niin nyt yhdistellään tuo ohjain tuohon ruutuun, niin pääsette vielä seuraamaan käytännössä tämän kopterin päästä sen homman käynnistämisen. Ja jos haluat kuvata, niin voit kuvata myöskin sitä ruutua, niin sieltä se selviää. Eli tosiaan tuolla oikeassa ylänurkassa on tuo 3 pisteen valikko. Avataan sieltä se. Ja sitten tuolla Transmission valikossa välilehdellä on tämmöinen Live Streaming Platforms. Ja sieltä valitaan sitten ainut vaihtoehto, eli RTMP. Ja nyt täällä kysytään sitten niitä äskeisiä tietoja, eli se striimin osoite ja sitten se avain. Ja tämä on siinä mielessä niin kuin helppo juttu, että kun ne kerran tänne kopioi, teillä on niin kuin luotu se yksi striimi sinne kanavalle, mikä äsken oli luotu tuossa läppärin näytöllä. Minä päivällä jo sen sinne loin valmiiksi, niin kun sen kerran kirjoittaa sen striimin tunnuksen tuonne, niin se on niin kuin tallissa täällä ohjaamassa. Eli se on tuommoinen aika innoittava pitkä kirjain ja numerosarja. Siinä taitaa olla 16 merkkiä peräti tuossa niin striimin avaimessa, joka on syötetty tuonne URL-osoitteen häntään. Niin se on vähän monimutkainen käsipelissä syöttää tällä ohjaimella, mutta kun sen kerran sinne tekee, niin se on sitten siellä tallessa. Sitten jos käynnistetään tai tehdään kokonaan uusi striimi, niin sitten se pitää luoda sinne uudestaan. Mutta tosiaan tämän vaiheen voi tehdä jo siellä on kotona ja sitten kun menee sinne maastoon tai muuhun tilanteeseen, mistä haluaa käynnistää striimauksen, niin ne tiedot löytyy täältä valmiina, on helppo vaan niin mennä tänne valikkokohtaan ja käynnistää. Ja nyt kun meillä on valmiina nämä kaikki täällä, siinä on muutama asetus, eli kuvaresoluutio 720 pistettä, se on ainut vaihtoehto tässä striimissä, joten ei tarvitse puuttua siihen. No sitten huippulaatu, high quality tai sitten smooth, eli semmoinen niin kuin sulava striimi, siinä on vaihtoehdot. Tuo sulava tarkoittaa tietysti sitä, että se kuvanlaatu on hiukan heikompi, mutta se ei sitten takeltele, kun taas tämä niin korkealaatuinen kuva, niin kuva on parempi, mutta huonossa verkkoyhteydessä voi sitten esiintyä pientä takeltelua, mutta kokeillaan nyt tuota korkealaatuista. Ja sitten vain starttia painetaan noin. Jahas, ja nyt se pyytää tarkistamaan nettiyhteyden. Pieni hetki. Tuolta. Noin, nyt meillä on nettiyhteys puhelimen kautta.
uusi yritys. Se laski siinä 321 ja nyt me nähdään, että meillä on siellä striimi käynnissä noin. Eli kaikki Kipinä Median YouTube-kanavan seuraajat saivat nyt viestin, että Kipinä Media on aloittanut live-striimauksen ja he näkevät nyt tämän näkymän siellä omilla kotitietokoneilla, missä päin maailmaa tahansa. Ja luonnollisesti kun sitten lähdetään lentämään pitkin maita ja mantuja, niin se välittää ihan pienellä viiveellä. Nyt huomaatte, että kun kääntelen kopteria, niin se pikku viiveellä lähtee seuraamaan sitten. Mutta näin se striimaus toimii ja tosiaan nyt jos minä sitten yhdistän vielä langattoman mikrofonin tähän ohjaimeen ja selostan sitä lentoa, niin ne meidän katsojat sitten saavat sekä kuvan että äänen siellä vastaanottavassa päässä. Nyt sä olet määritellyt julkiseksi tämän striimin. Joo, nyt on määritellyt julkiseksi. Ja silloin kun se tarkoittaa, että jossakin sä määritellyt sitten julkinen tarkoittaa, että Kipinä Media tai kaikki, jotka jotenkin teidän Kipinä Median striimin on löytänyt, pääsee katsomaan. Joo, nyt ne pääsee katsomaan tätä. Jos taas olette rajoituneet porukalle, niin olisit siihen samaan kenttään jotenkin määritellyt sen ryhmän, joka saa katsoa. Joo, tai sitten ei määritellä ryhmää, vaan pelkkä niin URL-osoite jaetaan siihen striimiin. Niin. Joo, ja sen osoitteeseen jaat sitten sille lähetetään. Joo, juuri näin. Okay. Eli siinä on nämä kaksi vaihtoehtoa. Ja näin. Eli kun alkuvalmistelut on tehty ja se striimitilanne luotu sinne YouTube-studioon, niin sen jälkeen niin suhteellisen yksinkertaista on tähän niin lähetyksen käynnistyminen.